Tiesitkö tätä suomalaiset vaativat musiikilta nyt persoonallisuutta? Teoston ja IFPin eli musiikkituottajien tutkimuksessa htpsu.teosto.fi teostoartikkelit tutkimus musiikin kuuntelu kaikki ikäryhmät haluaisivat löytää persoonallisia esiintyjiä, koska kaikki radiosta tuleva kuulostaa keskenään liian samanlaiselta. Klassista musiikkia oli tutkimushetkeä edeltäneenä kahtena viikkona kuunnellut Suomessa yhtä suuri joukko kuin elektronista tanssimusiikkia EDM molempia lähes neljännes suomalaisista. Useimmin vastaan tulevat yhä pop, rock ja iskelmä. Teoston ja IFPin vähän yli 1000 vastaajaa valikoitiin tasaisesti ympäri Suomea ja 1565 VOTIAISTA. Sekin huomattiin, että mitä enemmän kuuntelet musiikkia, sitä varmemmin pelkkä valtavirta ei kelpaa. Toinen tuore tutkimus http://www.helsinginkaupunginmuseo.fi 2017 10216 musiikkimakutesti paljasti museokavioiden suosikit ja inhokittoi toisen tuloksen musiikkimakua mitannut ja teostotutkimusta 10 kertaa laajempi makutesti osoitti, että helppo klassinen esimerkkinä Johann Sebastian Bachin öhtötpsu.hs.fi haku haulla koery Johannen Sebastian Bachin pojan Johann Christian Bachin öhtötpsu.hs.fi Fihaku haulla koery Johannen Christian Bachin oboekonserttoon suosituinta musiikkia heti perinteisen rockin esimerkkinä CCR:n Travelin band jälkeen, kun sitä tarjotaan kuuluville. On otettava huomioon, että tähän tutkimukseen osallistui keskimääräistä koulutetumpi ja pääkaupunkilaisempi joukko. Se koostui yli 10 000 Helsingin kaupungin museon musiikkia näyttelyn kävijästä. He pisteyttivät testissä 16 eri musiikkigenren esimerkkejä kuuntelunsa perusteella ja altistuivat siis myös musiikille, josta eivät ehkä aikaisemmin tienneet. Näin moderni taidemusiikki esimerkkinä Magnus Lindbergin öhtötpsu.hs.fi hakuhaulla koery Magnus Lindbergin Engine nousi testissä heavy metal esimerkkiä Creator suositummaksi. Raha ajaa yhä musiikin rakastajat poteroihin, väitin lauantai-esseessä htpsu.hs.fi kulttuuriart 20000025609949.html 5 vuotta sitten. Musiikkia luotiin ja kuunneltiin silloinkin yli genrerajojen, mutta musiikkikeskustelussa taantumavuosien niukkenevat resurssit ajoivat klassisen musiikin ystävät siilipuolustukseen ja jotkut muut eliittisyytöksiin. Mainosteksti jatkuu alla mainos päättyy nyt näyttää siltä, että nousukauden ansiosta nousimme poteroistamme ratsiayhtyeen muinaista me noustiin kellareistamme singleä mukaillen. Nousimme taas etsimään yhä persoonallisempia ja monipuolisempia musiikkielämyksiä, tuntuu uskottavalta. Varsinkin korkeakoulutettu väki ja keskiluokka kehuu mielellään monipuolisella musiikkimaullaan, suomalainen makukirjan 2014 toimittanut sosiologi Semi Purhonen öhtötpsu.hs.fi hakuhaulla koery Semi Purhonen Tampereen yliopistosta kertoo. Helsingin kaupungin museon musiikkimakutestiä viritellyt tutkijatuottaja Jere Jäppinen öhtötpsu.hs.fi hakuhaulla koery Jere Jäppinen korostaa kaupungin ja maaseudun eroja. Nuoret kaupunkilaiset, trendisetterit ja sivistyneistö pitävät uutena ihanteena kaikkiruokaisuutta, ja se näkyy myös kansainvälisissä tutkimuksissa, Jäppinen muistuttaa. Ostettiin monipuolisuus toki ennenkin itsenäisen Suomen historiassa. Jean Sibelius.hs.fi haku haulla koery Jean Sibelius teki syvämietteisten sinfonioiden ohella kevyempiä teoksia, ja HS löysi jo vuonna 1923 niistä jatsävyjä. Voit etsiä tuon arvostelun HSN aikakoneesta htpsu.hs.fi aikakone päivämäärällä 20. helmikuuta 1923. Uno Klami.hs.fi haku haulla koery Uno Klami oli ensimmäisiä blues-säveltäjiämme, sillä hän teki ragtime ja blues-teoksen vuonna 1931. Klami on siis 20 vuotta vanhempaa bluesia kuin vaikkapa Howlin Wolfin öhtötpsu.hs.fi haku haulla koery Howlin heittomerkki Wolfin ensimmäinen single vuodelta 1951.
Klassisella puolella Einar Englund .hs.fi haku haulla kuery Einar Englund ja Ilkka Kuusisto.hs.fi haku haulla kuery Ilkka Kuusisto tunsivat jo varhain jatsia siinä missä taidemusiikkia ja säveltäjäkapellimestari Nils-Erik Fogstedt https://www.hs.fi haku haulla kuery Nils-Erik Fogstedt maksoi kotinsa kalustuksen romanssin sua vain yli kaiken mä rakastan tuotoilla. Tauno Marttinen https://www.hs.fi hakuhaulla kuery Tauno Marttinen teki taidemusiikin lisäksi lauluja esimerkiksi Olavi Virralehto.psu.hs.fi hakuhaulla kuery Olavi Virralle ja Jorma Panulahto.psu.hs.fi hakuhaulla kuery Jorma Panula esimerkiksi Ritva Oksaselehto.psu.hs.fi hakuhaulla kuery Ritva Oksaselle ja Irina Milanilehto.psu.hs.fi hakuhaulla kuery Irina Milanille. Eino Juhani Rautavaara .psu.hs.fi hakuhaulla kuery Eino Juhani Rautavaara osallistui viihdesävellyskilpailuun salanimellä MR. Blue ja Kalevi Aho .psu.hs.fi hakuhaulla kuery Kalevi Aho säveltää sinfonioiden ja oopperoiden lisäksi vaikeuksitta tangoja ja valsseja. Viime viikon orkesterikantaesityksissä Veli-Matti Puumalasta .psu.hs.fi hakuhaulla kuery Veli-Matti Puumalasta Antti Auviseen .psu.hs.fi hakuhaulla kuery Antti Auviseen saattoi kuulla myös kaiken hyvin kokeellisen lisäksi myös progressiivisen rockin muistumia. Ja miten Magnus Lindbergin ensi viikon Tempus Fugit kantaesitykseen on vaikuttanut se, että säveltäjä on nyt soittanut. Triossa Led Zeppelin basisti John Paul Jonesin .psu.hs.fi hakuhaulla kuery Johön Paul Jonesin ja sellisti Anssi Karttusen .psu.hs.fi hakuhaulla kuery Anssi Karttusen kanssa populaarimusiikin puolellakin on moniarvoistuttu. Tänä vuonna tutkailin erään kirjaprojektin vuoksi populaarimusiikin kehityslinjoja vuodesta 1977, jolloin poterot tuntuivat syviltä. Klassinen genre oli poterossaan ellei norsunluutornissaan, iskelmäväki omassaan ja kolmen soinnun rockabillyä ja rakenteeltaan usein yhtä yksinkertaista punkmusiikkia soittaneet harrastivat jopa väkivaltaista vihanpitoa. Toisaalta kaksi vuotta tämän jälkeen Yari eli Jari Knuutinen .psu.hs.fi hakuhaulla kuery Jari Knuutinen aloitti se yhtyeen ensimmäisen albumin yhdistämällä kaksi ihannettaan eli Lou Reedin .psu.hs.fi hakuhaulla kuery Lou Reedin ja Sean Sibeliuksen. Albumin alussa hän soittaa flyygelillä oikealla kädellä Velvet Undergroundin Pale Blue Eesin riffiä ja vasemmalla kädellä Sean Sibeliuksen .psu.hs.fi hakuhaulla kuery Jan Sibeliuksen viidennen sinfonian joutsen teemaa. Ja vain pari vuotta se yhtyeen esikoisalbumin jälkeen Joensuun kaupunginorkesterissa soittanut Ismo Alanko .psu.hs.fi hakuhaulla kuery Ismo Alanko alkoi päästää näkyviin klassista ja progressiivista taustaansa Hassisen koneen toisella ja kolmannella levyllä. Nykyisin hän laulaa myös sinfoniaorkesterien solistina laulujensa orkesterisovituksia. Valtava määrä nuoremmistakin pop- ja rockmusiikin tekijöistä on opiskellut klassista musiikkia Sibelius Akatemiassa koottu Apokalyptika, jonka tekijät ovat säveltäneet myös oopperan kansallisoopperalle. Nightwish, joka toi oopperalaulun metalliin Tarja Turusen .psu.hs.fi hakuhaulla kuery Tarja Turusen aikana Sibelius Akatemiassa opiskellut Paula Vesala .psu.hs.fi hakuhaulla kuery Paula Vesala. Musiikkitieteen väitöskirjaa aloittanut Sanna Litku Klemetti .psu.hs.fi hakuhaulla kuery Sanna Litku Klemetti, joka yhdistää punkasennetta iskelmään ja joka on teoston tuoreen tutkimuksen mukaan kiinnostava uusi artisti erityisesti 5565 VUOTIAIDEN kuulijoiden mielestä. Iskelmäkansa on tutkimuksen mukaan keskimäärin iäkkäämpää kuin klassisen musiikin tai rockin kuuntelijat. Nyt iskelmäväki lienee huomioinut esimerkiksi Litku Klemetin Juna Kainuuseen -hitin tarttuvuuden. Musiikin rakastaja ei välttämättä kaipaa kaikki käy kaikki -ruokaisuutta, vaan laatutietoista monipuolisuutta sitä, että kuulijat löytäisivät jokaisesta genrestä tusinatason lisäksi myös elämää syvimmin rikastavat mestariteokset, jotka antavat sitä enemmän, mitä enemmän niihin syventyy. Esimerkiksi kaupungin museon tutkimuksen helppo klassinen Bachin pojan oboekonserton tapaan ei ehkä myllää sielua yhtä syvältä kuin isä Bachin Matteus Passio tai Igor Stravinskyn .psu.hs.fi hakuhaulla kuery Igor Stravinskyn kevätuhri.
Halusimme aikaisempien tutkimusten perusteella myös helppo klassinen kategorian ja erikseen oli sitten modernin taidemusiikin näyte Jäppinen muistuttaa. Lisäksi näytteet kestivät vain minuutin ja piti löytää teoksia, jotka kehittyvät minuutissa riittävästi. Tällaisen makutestin tekeminen genreittäin voi jatkossa tulla yhä vaikeammaksi. Genret sekoittuivat, mikä sekin uudistaa musiikkia. Viime vuosikymmenien aikana populaarimusiikin valtavirta on Suomessakin sulauttanut itseensä vaikutteita vaihtoehtoilmiöinä aloittaneista suuntauksista, kuten punkista, rapista ja thrash metalista sekä hipsterien suosimista itsenäisistä suuntauksista, itse monipuolistuen ja vaihtoehtoilmiöiden parhaita puolia joskus myös liudentaen. Saman kehityksen seurauksena moni maailman tähtikin Beyoncesta tpsu.hs.fi hakuhaulla query Beyoncesta lähtien haluaa olla vähän monipuolisempi ja kokeellisempi kuin ennen. Ja kyllähän sen radiostakin huomaa, ainakin jos kuuntele ennalta arvattavimpien soittolistojen sijasta intohimoisten musiikkitoimittajien erikoisohjelmia ja klassisen puolella vaikkapa Yle Radio 1:n monipuolista musiikkitarjontaa. Samalla monilla on tutkitusti sokeat pisteensä ja inhoreaktion aiheensa. Opera oli suomalainen maku kirjassa Suomen vihatuin korkeakulttuurin muoto, joskin haastattelututkimuksen aineisto on jo kymmenisen vuotta vanhaa. Kaupungin museon tutkimuksessa oopperanäyte oli suosioltaan keskikastia ja heavy metal inhotuinta. Lisää tietoa saadaan, kun suomalainen makutekijöiden jatkotutkimus valmistuu ja kun Tilastokeskuksen massiivinen vapaa-ajan tutkimus kertoo tuoreimmat tiedot musiikkimausta vuoden kuluttua. Populaarikulttuuria on ryhdytty käsittelemään myös taiteena ja korkeakulttuuri on popularisoitunut, näkee sosiologi Semi Purhonen. Monipuolistumista voisi tukea myös teknologian kehitys. Erilaisten musiikin tyylien löytäminen on verkon avulla helpompaa kuin koskaan, joskin esimerkiksi Spotifyn ja YouTuben algoritmit ohjaavat meitä kuuntelemaan sellaista musiikkia kuten ennenkin, vaikka aivomme ja sielumme saattavat eniten kaivata jonkin itselle uudenlaisen musiikillisen maailman avautumista. Mutta algoritmeja voi ehkä tulevaisuudessa säädellä itse niin, että pakottaa itsensä rikkomaan kuplansa, etsimään tietoa, jota ei vielä tiedä ja musiikkia, jota ei vielä tunne. Ehkä myös tänään kuulet jotakin, mitä et ole kuullut koskaan aikaisemmin. Jotain, josta haluat tietää ja oppia lisää. Jotain, joka saa jälleen löytöretkeilemään sinulle uuden musiikin maailmaan ja elämäsi rikastuu. Osa tekstistä perustuu Vesa Sirenin ja valokuvaaja Juha Metson tänä vuonna ilmestyneeseen kirjaan. Tämä menee näin. Vuoden biisit 1977-2017 like.